En tiedä, mutta joku on kiikuttanut tänne tällaisen. Toivotaan, että tämä ei ole mitään kamalaa pilaa, mutta tällaisen helvetillisen laatikon joku on tänne tuonut. Mä meinasin, että mä nostan sen tonne auton kyytiin. Tää painaa muuten sen verran, että eipä tätä nostetakaan. Mitähän täällä niinku mahtaa olla? Räjähteitä? Vai mitä? Mut kohta se selviää. Onhan sitkeä. Menee vähän tuolta reunat läpi. Tässä lukee kyllä hyvää joulua. Pitäis tätä avaaminen jättää vasta joulua? Tässä on kyllä nyt on kyllä sellainen homma, että nyt kyllä tosta ei pääse kannusta. Sellainen homma, että mun voimat, vaikka mä tällainen supermies nyt perkele olenkin, niin mulla loppuu kuveri kesken. Pikku lähdetään. Siis sen verran katoin, että tosta kurkkasin, että siellä on lamppuja ja sun muita. Ja jos laatikko on tätä rataa, että tää ei niinku juurikaan liiku. Mut kyllä se sen verran liikkuu, että kyllä se varmaan olisi sittenkin ehkä saatu jotenkin, mutta olis nuo akkuja sitten. Täällä on mä käyn hakee lamppu. Täällä olisi tällaista elektroniikkaa. Tämähän on hyvä laatikko. Mä jo luulin, että joku on tehnyt mulle pilaa ja lähettänyt tiiliskiviä, mutta Tämähän on niinku erittäin
Onko tuolta tutun näköinen lamppu? Tosin ei tää oo sellainen lamppu, mutta muoto on vähän sama. Täällä on valasin. Eikös me valoa tarvita? Täällä on. Siinä on oskilloskooppi. Oskilloskooppi. Mä en tiedä mitä täällä on, mutta nää pitäis melkein, ettei nää vaan pääse kastumaan. Niin pitäis melkein. Voi vittu. Täällä on porakone ja mitenköhän tää oli tässä? Mitenköhän mä aina onnistuin? Missähän kohtaa tää kuuluu olla? Missä kohtaa tää kuuluu olla? Täällä on tällaisia pikkusia. Nää vois olla joskus keittiön lamppuihin sopivia. Tuolla on jotain tietokoneita. Tuossa on, mä en tiedä, onks joku asia näyttänyt synkältä. Puutarhaletkua. Sitä me voidaan sitten kesällä käyttää. Ja näin. Sitten siinä on. Mikä helvetti tää? Krokettimaila. On. On. Eikö kriketti? Vai kroketti? Näitä on niinku tässä kaksi. Sitten on tota tollanen valaisin. Sitten on tällainen monitori. Hei, täältä löytyy radiopuhelin. Me voidaan ruveta juttelemaan. Kato ylhäältä alas. Kuuleeko kiekku täällä kaiku? Kuuntelen. Me vois ottaa heti taskuun nää namit. Ai ku tää on kiva ku nää tulee nää. Siinä on kylmä Kalle, eiks oo? Ja tota. Näkkileipä. Nää pitää nyt vaan saada sitten kuivaan tilaan, niin päästään tutkimaan näitä. Täällä on pora. Ai ai ai. Kato, jouluvalo. Onkohan tää minkä merkkistä sähköä syövä? Sitten on tota. Onks tää vikavirta vai mikä vittu tää on? Joku on ihan selkeästi huolissaan mun. Mikähän tää muuten on? No mut näitä voi tutkia. Tota. Täällä on katos tällänen. Vittu, nyt valoja pitää varmaan. Täällä voidaan tehdä reikää puuhun. Sitten kun me paistellaan sitä kinkkua, niin tossa olisi 16 ampeerin sulake. Ja tota, tää on kyllä halogeenilamppu, mutta jos se nyt hetkelliseen käyttöön menee, niin se on ihan jees. Tulee kyllä valoa. Anteeksi, että mä avasin tämän paketin, joululahjapaketin jo nyt. Mut mun on pakko saada tää. Kumminkin. Täällä on hyvää kamaa. Ai, kattokaa, C-käyräläinen.
johdon suoja. Toivottavasti se on ehjä. Kyllä se, en mä näe mitään syytä, miksei se olisi ehjä. Mutta... Sitten täällä on vielä paljon paljon muutakin ihmeellistä, kuten tollanen tietokone. Mua kiinnostaisi hirveästi tietää, mikä mylly tää on. Tää on aika kauhean kokoinen laite. Mä laitan ton tuohon nyt. Tässä on tota... Tää on vähän kostee. Aukeeks tää jostain tästä? Häh? Mitenköhän tää on tarkoitettu avattava? Onks täällä edes konetta? Mä en näe. Onhan tässä vittu joku tehonäytti. 650 wattinen poveri. Tämähän kuulostaa jo sellaiselta... Jos tää vielä on asuksen kama, täällä on lukko, mulla ei ole avain. Katsotaan, täällä ei ole... Onks tää palvelin perkele? Ei tää kyllä palvelin oo, mutta täällä on... Täällä on luultavasti aika jytkyvehe. Eiks tää ole aika arvokas tällainen kotelo? Mun mielestä nää on niinku... Aika tyyriit kotelot. Mutta... Tarkempi analyysi tästä joululahjapaketista tulee myöhemmin. Mitähän tämä muuten on? Tässä on jotain geeliä. Mitä vittua tää koita? Onko tää jotain pikahiivaa? En tiedä. Joo. Oikein paljon kiitoksia. Kiitoksia ja koitetaan perata tämä joululahja. Kiitoksia. Se oliko imitetty tähän tällä tavalla? Tällä tavalla tähän näin pihalle. Tosin jos nyt hivenen saisi toivoa, niin olisi kiva tietää vähän etukäteen, mutta onneksi toi oli kyllä pakattu silleen, että tuskin nyt ihan kauheasti. Ihan pieni vesisade ei ole mitään kastellut. Kiitoksia paljon.